Tämmönen sahaprojekti olisi tässä tulossa. Nämä 346 runko. Se on vissiin jäänyt puu alle joskus. Siinä on aika paljon kärsinyt tuo runko. Murentunut vähän sieltä täältä, niin ajattelin, että otetaan tästä osaset ja vaihtaa siihen vähän parempi kuntoinen tuo runko. Ja Uraksen Matti ystävällisesti möi mulle tästä tämmösen 353 rungon, niin ajattelin kasata sen siihen. Samalla meinasin kokeilla, että jos laittaisi limput tuohon kampiakselille, että lisääkö se tuota kierrosherkkyyttä. Ei ole tullut ennen kokeiltua, vielä noissa raivuusahassa sitä on jo paljon harrastettu ja onhan noissa nykysahossa ja 300 sarjalaisissakin 357 semmoset löytyy. Ja siitäpä lähteä kassailemaan. Ja ajattelin laittaa 50 kuutioa se 346 männän tarvike. Sylinterit tässä toki on. Ihan kohtuulaatuinen. Mä tuosta jo kanavia avarteli. Pikkusen imua väännätin hymynaamalle tuolta ja pakopuolta ihan pikkusen leventi ja laski. En ottanut pelkkää lukuja sieltä. Vähän semmoisella mututuntumalla vejettiin. Katsotaan mitä sitä tulee. Mutta joo. Limput kun tulee, niin pääsee kassailemaan. En tosiaan tuota pakoaukkua ihan älyttömästi leventynyt. Tarkoitus olisi kuitenkin, että se kestäisi jonkun aikaa. Toki nämä tarvikesylinterit voi olla, että ne ei ole maailman pitkäikäisempiä, mutta tuleepahan testattua tämmönenkin. Jatketaan. No niin, nytpä siellä olisi limputkin paikallaan. Näitä on lohkotkin jo kiinni. Kiitoksia vaan taas vinkkeistä, kun tuotahan piti toista limppua vähän hioa, että se tonne mahtui, mutta kyllä se sinne aika hyvin meni. Ei muuta kuin pyttyä ja mentää paikalleen. Sen jälkeen pitää tehdä toi painetesti, että saatiinko siitä tiivis. Ei muuta kuin kassaan ja käyntiin. Mutta tämmönen tuli tuossa mieleen, että mä oon aina kuvitellut, että noissa 346 huskessa on vaan tuo laakerissa itsessään tuo tefa, mutta tossa on 353 lohko ja siinäkin näkyy olevan samanlainen. Mä oon luullut, että näissä pitäisi olla aina tuo erillinen tefa. Jos joku sattuu tietää sen säännön, että missä noita on noita laakerissa olevia tefoja, niin saa kertoa. Okei, mutta kun kassailut jatkuu. Joo, pistinpä siinä pytyn paikallaan ja jätin tuon kannetiivisteen tuolta pois. Tuntero se pari antoi siinä kuivahtaa sen ja rupesin sitten tekemään painetestin. Ja kyllähän tuo tuntuu siellä pitävä. Ihan jees. Tefat pitää ja tiivisteet pitää, niin tästä on hyvä jatkaa. Seuraavaksi vaan hiluja paikalla ja kaasaria ja niin poispäin. Joo, siinäpä se olisi nyt koekäyttöä oottelemassa. Tällä aikaa ootella tuo, että päivä valkenee paremmin. No. Sen verran kuitenkin pönttöä tuli tuossa aukastua, niin niitä voi jonkun verran mökääkin lähtää. No tosiaan 8 lovinen vetorissa tuolla. Katsotaan miten se jaksaa mennä, mutta toki tommonen pikkulaippa, niin kyllähän se sitä pyörittelee. Mutta tarkoitus olisi, että saataisiin tommonen reipasvetoinen karsintasaha tästä. Okei, ei muuta kuin
bensatankkia jonkun ajan päästä koekäynnistelyyn. Joo, niinhän se vaan lähti käyntiin ja hyvinhän tuo tuntuu tuossa ottavan kierroksia, että nyt vaan pari tankillista läpi ja lopulliset säävät ja lähtisi sitten tosi toimiin tällä. Joo, taisi se onnistua. Jees, hyvä.